iloista. Käymään 2 viikkoa sitten aikaa tykkää. Maanantai tiistaina semmokin. Mutta onneksi nyt on hyvä ilma, kun niin, yleensä on. Joo. Tai nyt viime aikoina on ollut aika sateista. Niin. Tästä näin. Mitäs saksalaiset tykkää suomalaisista? No saksalaiset tykkää tosi paljon suomalaisesta. Musta tuntuu, että saksalaisilla ja suomalaisilla on aika paljon yhteistä. Joo. Ja no, Suomea ja Skandinaviaa muutenkin arvostetaan tosi paljon täällä. Et just PISA-tuloksista johtuen varmaan kaikki niin koulusysteemi ja terveydenhuoltosysteemi toimii tosi paljon, niin arvostetaan. Kiva. Kiitos.